Rakkaat Soneran ystävät, kuten varmasti kaikki tiedätte, niin kaikissa näissä tämmöisissä naurulauluissa, mitä pitäisi nauraa, niin tuota... Siinä on joku semmoinen kumma homma, että sitä tahtoo nauraa teennäisesti silloin, kun pitäisi nauraa oikeasti. Ja jaha, sillä lähdettiin liikkeelle. Rallalla. No niin. No niin, lähdetään. Maan tietä kuljen kuin kuningas mä oisin. Maan tiellä herra on. Kirjavan vaiheeni kertoa mä voisin nauran kuutamoon. Nauran kuutamoon. Ra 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 ra. Kun Kaprin saarella näin herran siinan kauniksi mainitun.